Outi, mikä on tilanne? Se on musta särkeä vielä. Niin, mikä on kuvauksellinen tilanne, ei henkilökohtainen tilanne? Vallan hyvä. Joo, te olette aikataulussa. Melkein. Pysähdys. Sekä mä oon just sanonut, että niillä on iloiset niin saa sitten lisää. Käy. Kohtaus 1. Kuva 2. Otto 1. Kamera. Käy. Olkaa hyvä. Niin. Okei. Sitten me lähdetään, voi perse kato, ja sitten me lähdetään kävelemään. Perse, ei voi perse, kolainen katso. Sitten me lähdetään kävelemään. Sitten paljastaa. Sitten tässä näin. Sitten menee katsomaan. Menkää pois. Menkää pois, niin oikein. Menkää oikeesti. Me ollaan tuolla ylhäällä, niin... Joo. Käy. Kohtaus 2. Kuva 8. Otto 1. Kamera käy. Olkaa hyvä. Ossi. Ossi. Semmissä on kaikkein mattia. Ei voi koskaan rauhassa. Ei voi tiputtaa. Mitä kuvia Tämmössä kuva. Ulkokuva ja sitten me lähdetään kävelemään. Toisella puolella. Eikä mitään muuta. Ei mitään muuta. No okei, no otetaan sitten ihan vaan hölvää metsä. Kamera. Olkaa hyvä. Oh! Kiitos! Riittää! Sulla ei yhtään kyllä. Mitä se yhtäkkiä nyt tuli? Miten voi olla? Älä vittu pini. Aamulla heräät oikein. Jätkä herää omaan nauruunsa aamulla. Ai kun on kiva mennä tänne. Sitten vasta tässä. Silloin kun olin sairauslomalla, mä heräsin ihan joka aamu omaan nauruun. Vittu pelottavaa. Mä olin puhelinmyynnissä töissä. Mä otin semmoista omaa saikkoa se kaikki. Tosi huvittavaa. Hättelee leikkiä. Roskelöyssä. Pukea aikoo juoda. Aio juoda. Kiitos. Olkaa hyvä. Nyt ne kuolee. Sepä. Täällä on meidän määrä on aika paljon, jos ne menee viikonloppuisin pitkin. Mä en Vedä se kova. Siis, sitten on super. Meillä noita oli pientareet tänään se viikonloppuisin. Sepä. Meillä noita kulkee pientareet pitkällä se viikonloppuisin. Sepä. Meillä noita pientareet tänään se viikonloppuisin. Sepä. Hei Outi, nyt kerro minulle ensimmäiset kokemukset ohjaamisesta. Millaiset ovat olleet? Toinen päivä purkissa. Näyttelijät on kiva ohjata ja ressiä ja... Ootko saanut visuaalisen näkemyksesi esille?
No mä jonkun ihmisen visuaalisen näkemyksen sain varmaan. Tarvittiko te niinku henkilökohtaisen hetken vai? Se ratkaisu. Moi moi. Näkemisiin. Vauhtuus, hei. Passi, tintin. Passi. Avaan sulle tän tästä näin. Laitan tuohon noin. Sitten saa tässä näin hermostuneeksi. Juokse! Ravaa! Kiitos. Ja se vaan näyttää, kun mä samalla sekunnilla niin ilmoitan siitä ja hakee sitä asetta. Se on hyvä. Se on hyvä. Mennään sinne. Onko sulla jotain sanottavaa ehkä? Purku! Hei Filippi, mä hyväksyn tämän No niin, Outi, projekti on ohi. Miltä nyt tuntuu? Mä en tiedä mitä mun elämä jää. Aikakauden loppu. Mutta ei se vielä ole loppu. Sitten on vielä editti ja suurin homma on vielä edessä. Please. Otetaan toisen projektin mahdollisimman nopeasti. Elämä. Jossa mä voin elää. Mä vähän Petteri, että voi yhtään lyssää, mutta